What is up, guys? Welcome back to the channel. Guys, we checking out another video about sauna culture in Finland. Somebody sent me this one and was like, hey, check this one out about the sauna culture in Finland. This is from the UNESCO YouTube channel. So 2 years ago, I put their link in the description. If they have, I don't know what all they post on here, but yeah, the link would be in the description. Appreciate the recommendation. Let's see. Hopefully, there ain't nobody naked walking around here. Gotta be careful with these sauna videos sometimes, but let's check it out. United Nations. Sauna culture in Finland. Oh. Sound like something cooking up in there. To get the sauna? Yeah. Saunassa on lämmin. Ja siellä on vähän hämärää. Sitten sinne voi rauhoittua. Very relaxing. Ensin peseydytään. Mennään sinne lauteille. Heitetään löylyä. This must be their own personal sauna. No, välissä aina vilouttelemaan. Oh, I heard about it. The whisk. I feel like somebody would be hitting. That would be feeling weird. Sulla on saunasta pois. Ja peseydytään. Sauna culture in Finland. Tämä sauna on tässä ollut 50 vuotta kohta ja tässä on meitä neljä sukupolvea. Varmasti sauna lämpiää melkein joka päivä, kun täällä ollaan. Ja tästä me saadaan vähän polttopuuta. Puullahan lämmittää tätä ja mökkiä. Ja esimerkiksi me tänne ei ole haluttu sähköjä, että täällä on niinku vaan niinku kynttilä ja öljylampu valossa. Ja että tämä eroaisi kaupunkiasunnosta. Man, this is like that country living. This is, I mean, compared to Texas, this is like true country living. You know, growing your own foods, no electricity, everything come from natural resources type of thing. Kyllä mä välillä käyn ihan yksiksenikin saunassa. Or other natural resources. Lämmitän saunan, mutta useimmiten mä teen sen lämmityksen joko isän tai äidin kanssa, sitten yleensä perheen kanssa käyvän saunassa, että se on semmoinen mukava hetki. Suomalaisethan saunoo aina, voisiko näin sanoa, kesäisin saatetaan käydä vaikka joka iltakin, talvisin sitten ehkä vähän harvemmin, mutta semmoinen yleisin saunapäivä on lauantai. Tämmöisessä vuotuiskierrossa tärkeimmät juhlapyhät, joulu ja juhannus erityisesti on semmoisia, niin valmistaudutaan sitten saunomalla. Ehkä sitten myös joku ensimmäisten saunavihtojen teko sitten alkukesästä ja tämmöisiä. Wow. I wonder what that feels like. Saunassa juhlitaan paljon polttareita, varsinkin naiselle, niin polttarisaunaan liittyy tosi paljon erilaisia lemmennostotustaikoja. Pestään pois kaikki entiset sulhaset, että ollaan valmiita uuteen liittoon. Et se on tosi kiinteä osa suomalaista juhlakulttuuria. Saunominen on hirvittävän tärkeä osa sitä yhdessäoloa, kun lähdetään kavereiden luokse tai ystävien luokse, niin mennään sen saunaan. Siellä keskustellaan ja puhutaan halki asioita. Ja I do like the fact that they can get together and go to the sauna at least one day, couple of days out the week. Here, I feel like in the States, when you're trying to hang out with people or, you know, it's like you got to plan it 2 weeks in advance or something. It's not like a weekly thing you can do. I feel like they're out here, no worries. Everybody, you know, the set time and you have to work. Nobody's going over working more hours than they should and have that designated day. Here in the States, people being overworked and too tired to even get together to do stuff most of the time. Ja käydään niinku yhteiskunnan polttavia juttuja läpi. Kyllä se on niinku mun mielestä on todella tärkeä juttu. Ja niin kuin tiedetään, niin siellä on tehty ehkä jopa valtiollisia päätöksiä. Se on joku semmoinen niinku avoin, rehellinen tila, missä ihminen niinku on aika, ei ole mitään syytä olla mitään muuta, mitä on. Ja saunassa kaikki on sillä lailla samanarvoisia.
koska mehän ollaan kaikki ihan samannäköisiä sit kuitenkin saunalauteilla. Että tosi erilaisetkin ihmiset voi saunoa keskenään. Kaikki suomalaiset edustavat saunomiskulttuuria. Jokaisella on oma tapaansa, oma perinne. Voidaan sanoa, että jokainen on saunomisen asiantuntija. Saunia on niin monenlaisia. Sauna experts. Pienestä kerrostalosaunasta isoon, sähkösaunasta savusaunaan. No, jotkut arkeologit ovat sitä mieltä, että ne ihmiset, jotka tuli Suomen niemelle asumaan, niin heillä oli sauna mukanansa, että ensimmäiset on ehkä saunannut täällä jo 9000 vuotta sitten. Että niin moderni maa kuin me ollaan, niin meillä on tuommoinen tuhansia vuosia vanha perinne elinvoimaisena ja katkeamattomana. Wow. Saunominen on niin kuin sillä tavalla pyhä, että se on maailmanläheistä, maanläheistä, että siellä niin kuin kohtaa itsensä ja sellaisen rauhaisen elämän ilon ja just tämä niin kuin paljaus, joka saa olla saunassa, niin se on niin luonnollista, että tavallaan siirtyy uudelleen ihan niin kuin luonnon helmaan. Ei ole häpeää, eikä ole stressiä, eikä ole mitään pingottamista ja todellakin siis. Sauna is life. Sauna on elämä. Sauna is life, ball is life. Yleensä ensimmäisiä asioita, mitä ihmiset haluaa tietää, että minkälainen löyly siinä saunassa on. Tuo löyly on yksi tärkeimmistä asioista. Jotenka se, että saunassa täytyy luoda löylyä, niin heittää ensin kiukaan, se on hehtäton juttu. Löyly hyväilee siellä lauteilla. Ensiksi vähän lyöden kiprakasti, sitten se valuu pikkuhiljaa. Isn't this the place that... The last video I watched, it looked like a resort or something like that. A sauna, a sauna resort. Ja siellä kuulee kivasti, kun se vesi menee sinne kiukaaseen. Se kuulostaa ihan niin kuin vesi. Sound like something sizzling. Sound like something cooking. I like the skin when cooking. I go to sauna and get really hot. And then I go out and I get cold. Sometimes when it's really cold outside, it's freezing, I just quickly go to take more lulu, then coming out. This is kind of like eating something very salty and something very sweet together. Ja talvella se on vielä niin kuin... I'm sure all this is good for blood pressure and stuff, right? That's why I want... I gotta experience it. I've told y'all, Amazon has some like portable type of saunas, like in a little tent type of form, but... I want to experience it because I never did the hot and cold thing they're talking about. Huikeampi kokemus, koska siinä on tavallaan siinä on se suuri ero siis lämpötilasta. He took off running. He couldn't wait to cool off. Miinus 20. Se fiilis, se on euforia. Euforia fiilis. Natural high. Natural high. Dang. Sauna is life. Tässä on Freija. Freija 4 kuukautta. Oh, babies can get in there. 4 kuukautta on varmaan ihan hyvä ikä aloittaa saunominen. Varovasti, kun aloittaa. Ei ota hirveet löylyjä eikä pitkiä löylyjä, niin pystyy tuoda myös vauvan saunaan. Tiedätkö, miten sä oot oppinut? I didn't even know you could take babies up in there. I was wondering, what's the age limit? Saunoma. Kun sä olit vielä mun mahassa, niin sit mä vihdoin mun mahaa, niin sä kuulit saunomisen ääniä. Ja sitten kun me muu perhe oltiin saunassa, löylyssä, niin sä olit ihan pienenä vauvana alalauteilla sylissä. Nämä lapset tässä on käynyt siinä 4-5 kuukauden ikäisestä asti saunassa. Wow. Nyt nuo käy välillä keskenään. Niin. No. Okay. Välillä pidempään kuin itse. Mun mielestä tuntuu, että tämän päivän nuoret on ottanut kyllä tosi omakseen sen kulttuurin täällä. Ja mielellään myös jakaa sitä eteenpäin, että meillä on kaikilla rakkaita muistoja saunomisesta. Me halutaan myös opettaa meidän lapsille saunomista. It's already became part of my life because when I don't come to sauna, I feel like I miss something. It's a routine. No, yhteen aikaan se oli, että täällä hävisi paljon saunaa. Nyt tämä saunakulttuurihan on leviä. Nythän rakentaa joka puolelle saunoja, yleisiä saunoja. Dang, I wonder how hard it is to breathe in it. Aika paljon sellaista niin kuin terveydellistä
aspektia kanssa. Mä yritän saunaa 2-3 kertaa viikon aikana, että sydän pysyy terveenä ja mieli pysyy seesteisenä ja kolotukset helpottuu. Ja... Se lukee tuolla alhaalla, se on köyhän miehen apteekki. Tänne voi tulla vaikka poor man's pharmacy. Millaisen niin kuin raivon vallassa siis suoraan töistä ja se jotenkin vaan se niin kuin, mä aina hukkaan ne tänne jonnekin sen niin kuin pahan mieleen. That's what I need. Läsnäolon niin kuin syvä kokemus. Ja saunan jälkeinen tila on sellainen, niin kuin sanotaan, meditaation jälkeen, että on sellainen sisäinen hymy itsellä. Että musta tuntuu, että se on niin kuin se, just se terveeksi tekevä vaikutus, se positiivisuus, mitä siitä tulee. We do have this one place. It's not in my town, but it's in a larger town here in Texas. It's like a spa area, and they actually have sauna rooms. And it, I guess it's like Chris. I don't know. It might be different because it's. I think it's like an Asian-owned company, and they have like different hot rooms, sauna rooms with different like crystals and stuff in there. It's supposed to, and it do help. I think I fell asleep in one. I ain't even gonna lie. I fell asleep. That's how good it felt. So. I'll probably fall asleep in the sun. I probably shouldn't, but if it's that relaxing. Se prosessi on niin kuin se mystinen prosessi, jota ei oikeasti voi sanallistaa. Se pitää kokea. Kannattaa sauna. Mä ehdotan ainakin saunomista monelle. Minkä takia? Siinä on yhdistyy rentoutuminen ja... Relaxation. Voi unohtaa kaikki asiat. Kaikki päivän asiat. Voit elää sitä hetkeä, mitä elät sillä hetkellä. I need it. I need it. Now visit Finland, that's something I definitely want to do. Gotta get in it. That's, I said it in the last video. That's the number one thing I want to do when I first get there. That's going to be awesome. Very relaxing, especially probably after a long flight. But appreciate the recommendation. See the sauna culture. I didn't know you can be that young and get up in there. Did you start the baby off at like 4 or 5 months? A couple of others did. I didn't know you can do that, you know. But you know, babies, I guess it's a health. It helps, you know, a lot of things in the body and stuff. So, hey, it might be helping babies be healthier, breathe better, and all these different things. So, it's a health benefit. But that's all I have. Y'all make sure y'all hit that subscribe button, send down those recommendations. Y'all be blessed, be the best, and be you. I'm out.